hun mener, altså, päivä. Näin. Tultiin tota kullan kanssa tultiin parille ja mietitään, että jotain, että pitäisikö sitä syödä jotain, tai puoliksi syödä jotain. Niin. Koska kauheasti ei ole mikään suuri nälkä. Ei oo. Ja sitten tota, kuitenkin niin, että ei sitä viittis tota mukaankaan ottaa. Onhan tuolla nyt pakkasta kuitenkin sen verran, että että hyvä on asiakaspalvelu täällä. No, en mä tiedä. Tiedättekö tätä paikkaa, mutta tää ei oo suora lähetys ja mitenkään. Mutta, tultiin tänne vähän ihmettelee, että näin. Kuitenkin on tota, niin että hemmetin hieno keli. Torstai päivä ja että me eletään. Tää kellosta me katsoo, että kolmas päivä on se torstai. Ja tota, sen kunnioissa me otetaan tota olutta. Parit oluet. Joulukuusi oli semmoinen oikeesti. Se oli, ei se ollut vähän semmoinen juttu. Että joulukuusi vähän karisi. Niin. Joulukuusi vähän karisi ihan paljon. Että siinä meni kyllä vähän sen enemmänkin aikaa. Että tota, näin. Että ei siinä sen kummosempi. Entä siivousta ja tuolla näin. Mitäs siinä? Harhu olutta. Näin ja tällä. Ei siinä mitään. Se on vaan näin, että täällä asiakaspalvelu toimii. Eikö ole ihan hyvä asiakaspalvelu? Tulta. Hyvä asiakaspalvelu on täällä. Sitä nyt jotkut tietää varmasti, että mikä tää nyt sitten onkaan tää ravintola. Täällä tuoksahtaa hemmetin hyvin, toi muuten toi pihvin tuoksu. Se oikein tulee oikein vesikielelle, että vesikielelle tulee, että näin. Mutta näin, ei sinne mitään. Tämmönen video pätkähdys täältä. Se on. Moro.